No niin, tarvitsakaa, kyllä mä oon 7. Nyt mä jatkan tätä Resident Evil 7. Mä annan arvottu, kun mä sanon 7 ja 7 tässä alussa niin monta kertaa. Ja viimeksi me pelattiin täällä ja me tultiin tänne laivalla ja me pelataan täällä Mialla. Ja sitten tää ovi, että sitä ei voi avata. Ja tuolta tulee noita limamonstereita ja Mikki on täällä ryhmässä. Ja... En ole. Mä menen piiloon tänne yhteen huoneeseen. Sulje, kiitos se. Täällä on kaappi. Meiks mä outlastyn ne tonne kaapi sisään? No. Mut mä sulin... Mä menin yhteen huoneeseen. Mä en saa täällä kaapissa jotain. Mä löysin yrti. Mut niinku mä pelaan Mialla. Niin Mialla ei oo mitään niinku millä puolustaa itteensä. Et niinku mä en yhtään tiedä mitä mä teen tässä näin. Mut joo. Sit kuuluu vähän niitä askelia. Täällä ei oo mitään ihmeellistä. No. Mitäs mä vaan menen tästä? Oh fuck. Pitäis mun vaan sneakata. Fuck. Et näe mua. Oi saakeli! Mitä? Juokse Mia! Tää huoneeseen! Suli ovi! Fuh. Ainoa tapa miten mä pääsen ohi. Mä kiitos tallennan tähän ennen kuin mitään hyppää mun niskaan. Niinku Mia ei mun mielestä pysty puolustautumaan niinku yhtään. Niin en mä tiedä mitä mä teen. Että ja niinku näissä, mun pitää hankkia jälkeen kyllä jossain vaiheessa, aina kun mä vaan pleikalla, niin se pätkäsee jossain vammaisessa kohtaa, niin kun, että jos mä sanon niin kuin puoli lausta joskus ja se pätkäsee, niin en mä tiedä, niin se on tämä pleikan kuva, se vaan yhtäkkiä pätkäsee. Ja me saatiin ase, missä on 2 kutia. Ja Mikke lähti jonnekin. Moi saa. Ei oo kuteja täällä missään. Hyllyköillä. Riittääks 2 kutia mukaan ampuu tommosen? Voi passi on hedelmä. Ei ku... Joo. Ei täällä oo oikeesti enempää. Onks se yks venaamassa mu? En mä tee min... Voi paska. Terve! Joo, mä... Miten mä fightaan näitä tyyppejä? Mä en tiiä. Okei, juokse ohi. Mene Mia. Siinä huone. Mene sinne. Sulle... Ovi. Mä oon lovi, Psycho Stimulants, mä vedän semmosen. Mä vedän yhden yritin nyt ainakin. Vedetään kohta noin Psycho Stimulants. Mut niinku 2 kutia kiittipeli niinku oikeesti. Se tässä lukee. Okei. Okay. Tässä lukee mitä täällä kävi. He told me he was going to... Okei. Okay. Joo. Yeah. I heard the scream and went to the laundry room check. Saw clock being eaten by some sort of blackish monster. Oh god. Eikä joku monsteri söi yhden Clarkin. Ja sitten... Sit se meni se yhden luo. Okei. Okay. Okei. Okay. Giovanni Fine täällä jossain kusessa. Ja sitten... En mä tiedä. Toivoisin, että Mikki tulee takaisin. Jos Mikki tulee takaisin ja huutaa, että böö. Niin perkele. Tässä olisi joku laatikko, mutta mulla ei mitään millä... Voinko mä potkaista sitä laatikkoa? No. Ja täällä on. Tää paikka on niin creepy. Mitä mä tällä? Oh no, nää ovet käy. Oh no, tää on ihan helvetin creepyä. Oh. Vois vetää tän Psycho Stimulants. Täällä on jotain. No ei ole mitään ihmeellistä. Täällä on papereita. I miss you. Feels I'm on the edge right now. Mä löysin 8 kutia mun pistooli. En tiedä riittääkö. Mutta se osuu päähän, mutta kun ne heiluu kun heikko pääs ne monsterit. Onks täs huono? Oi iso!
siinä mitä mitä mikä ota sitä. Tää pistooli on onneksi tehokas. Se oli siinä, mutta mä en ollut ihan varma. Te varmaan tykkäätte, kun mä huudaan. General purpose fuse. Mä kuulen limamonstereita. Oon mun tekis niin mieli ottaa jo venää, että mikki tulee takaisin. Mä en oo niin pussy. Tää näkyy, että on yläkärässä joku juttu, mikä mulla ei oo. Mitä mä löysin? Machine gun ammo. Mä oon löytänyt machine gun ammo edellisesti. Tai viimeksikin, mutta... Chem fluid. Ei mitään. Mä kuulen yhden limamonsterin. Tää on ihan saakelin ahistavaa. Ei, miten toi avata? Strange battle. Okei, mun pitää etsiä jotain. Miten mä pääsin tonne? Mä olen heittänyt yhden kehän. Tässä tuo kusipää. Suutu jo! Älä suutu! Älä! Daisa! Mun loppukudit. I'm dead. Mä oon kuollut. Ai saa! On saakelin vaikee. Mitä mä tein? Kuka tän pelin keksi? Miksi mä oon easyltä vaikeasta? Miksi mä oon helppoa vaikeasta tasoa? Come on! Okei, tää tyyppi kestää enemmän kuin... Miksi tää peli antaa mulle 2 kutia? Mene eestä, sinä läskipaska. Tää on tää yksi kusipää. Vitut sä oikeesti saat niin... Kuole! Oikeesti mä tullaan niin monta kutia aina. I'm sorry that I let you down. Let you down. All these voices in my head get loud. I wish that I could shut them out. I'm sorry that I let you down. Mitä tää tekee? Jos mä laitan sen tohon noin, niin pääsis mä tosta ovesta. I guess I'm a disappointment. Doing everything I can, I don't wanna make it disappointing, it's annoying. Tässä tää ovi. Onks tää nyt auki? Ei oo auki tuo ovi. Ei tonne ainakaan menossa. Mennään tänne. Mä tulin täältä. Mennä helvettiin mun pitää mennä sitten. Odotetaan sitten tää mukaan. Musta tuntuu, että meidän pitää laittaa se jonnekin toiseen paikkaan. Mulla ei mitään chanssiä fightaa sitä yhtä. Sais Psycho Stimulin sillä mitä mä voin löytää. Tuolla on jotain, tuolla... Mitä mä pääsen ylös? Pääsin mä tänne enää. Oo, mikä animaatio. Oh. No enpä taida päästä sinne enää. Missä siksi mä täältä jotain? Fuck. Tos laatikossa voi olla jotain. Gunpowder. Mä tullasin yhden kunin gunpowderi. Fuck. Mä se jotenkin sniikata se ohi. Mä olettan sen tähän. Ava. Miksi mä en tajunnut tätä äsken?
Mulla on yksi kutipistooli, se ei tee mitään kellekään elämää, ainoastaan mun itelleni. Aina, niin kaikki mut kestää niinku miljoona pistoolikutia. Varmaan joku tippuu jostain katosta mun päälle. Se on lukossa. Okay. Päästään ylemmäs. Onks tää lukossa? Nope, tää ei oo lukossa. Tässä on loading. No. Mikä perkele? Oi, Jesus Christ! Pitäis mun katsoa tää kasetti. Fine. Mä vihaan näitä kasettiyttyjä, nää on nää ärsyttömiä. Mun mitä on varmaan kolmas kasetti vaan. Mutta nää on niinku ärsyttömpi. Test subject A001. Sea transport log, top secret, mäsvihaviha. Hyvä otsikko, vois laittaa itekin oma videota otsikoksi. Mäsviha 15 AL. Okei, mä tiedän mitä mä teen. Mut niinku, tää on tosi järjestettävä. Not copy, do not copy, not... Okei, tuolla lukee taas do not copy, okei. Okay. Tää on 5. lokakuuta 2014. Eikä me... Tää on joku flashback juttu. Ja meidän pitää pelata nää flashbackit. Älä kuole! Mä en tiedä kuka sä oot, mutta... Älä please muutu ja hyökkää mun kimppuun. Älä please muutu ja hyökkää mun kimppuun. Älä please muutu ja hyökkää mun kimppuun. Jää, sun vika kusipää. Onks tää joku tiedejuttu toi tyyppi? Mitä niillä tehdään? Okei. Okay. Kyllä mä pelaan. Pelaaks mä... Ois mä mitään... Mikä ase tää on? No niin! Mä ammun sut. No ei vaan. Okei. Okay. Tähän me varmaan voidaan jättää tavaraa, mutta me ei varmaan viitetä jättää mitään. Aa, tää on niin moderni paikka. Tää on ihan kunnossa. Okei, okay, se on lähellä. 20 jutun päällä. Se on varmaan jossain täällä päin. Nope, se on varmaan tota tässä seuraavassa kerroksessa. Onko se tässä hississä? You better check the rest of the floor first. Eikä me pitää eka checkaa tää kerros. Ennen kuin me voidaan siirtyä tänne seuraavaan. Eikä me pitää päästä vaan lähemmäs noita numeroita. Okei. Okay. Odotetaan yrtti. Mitä me tällä voidaan tehdä? Ei. Tää on joku lukko. Tissue samples, ei. Miten näitä lukkoja avataan? Sen mä haluaisin tietää. Meillä ei mitään millä avata tota. Mut niinku... Okei, okay, tää on moderni lannistereita, toivottavasti. Niin... Ehkä tää ei oo niin pelottava. Sitten mä kohta kadun sanojani. Toivottavasti en kadu sanoja. Se on lukossa. Uoo, tää laiva kallista. Hello my baby, hello my honey, hello my love jam. Baby my heart's on fire. No ovet vaan aukee, menee kiinni. She's vomiting. Damn, I have to reset. Okei. Joo, se oksentelee. Joo, ehkä vähän enemmän jonkun massa. Joo, noniin, meidän pitää etsiä se... Nytten. Oh shit, musta tuntuu, että mä seuraan näitä jälkiä.
Mä löydän sen. Jaji. Oh-oh. Fuck off! Mä sanoin, että täällä ei oo teitä! Kuinka tehottomia nää kudit on? Sinä pysyt maassa, mutta tää ase on kiva. Tää on tosi kiva ase. Toivottavasti mä muistan, että mistä on. Okei, nyt meidän pitää vaan löytää. Terve! Tuin takas. Ja nää ovet. Miks kaikkialla, missä mä nyt täällä pelaan, niin automaattiovet? Tuo tänne. Nytkö me mennään? Hissiin. Hissi! Hissi! Aina joutuu mennään hissiin. Bim bom. Mä arvasin tää! Mä olin just sanomassa, että joku hyppää mun kimppuun! Sinä et lyö mua, sä oot niin... Pitää one-tappaa näitä. Kuoliks? Mä tullaan tässä niin paljon kuteja, mutta kun... Mä ehkä nyt tiedä, kuolleita vai ei. Okei, mitä tässä on? Tossa on noi. Tota hissiä voi noilla jutuilla jotenkin... Musta tuntuu, että meidän pitää jotenkin saada tommonen taas ja käyttää tota hissiä. It's not responding. Menemme sitten ihan alaspäin. Mikä ei oo kiva. Ei kriipeä ääniä, kiitos. Juhu. No heippa vaan. Mitäs täällä on? Mulla on vaan... Joo joo. Kuolit sä? Et vielä. Kuolit sä nytte? No onko ne? Mä kuolen! Jos ne vaan puhuis silleen fabulously, silleen mä kuolen. Okei. Mä otin kuteen näkyjä. Kato. Okei, mä mietin, että vois haastaa puukolla, mutta en näköjään haastakaan, kun... Mikä noin juttu? Ottaa niinku kilpi. Sulla on oikeesti kilpi. Pysy kuolleena, kiitos. Mä en tiedä, miten noita avataan. Mikä mä teen tällä? Tissue samples. Hetkinen, eikö mulla ole semmonen tyhjä pullo? Hetkinen, silloin, ennen kuin mä avattiin tää kasetti. Mikä nappi se on? Kolmio. Niin, meillä oli tämmönen pieni pullo. Siinä on kiva, että jotain some bottle. Tai jotain tämmöstä joku pullo. Musta tuntuu, että meillä on se nyt mukana. Remote bomb, remote bomb. Pommitetaan. Missä sä oot? Terve. Haluaisi tulla alas, mä en viite tulla sinne. Tule alas! Tule, tule! Sit, I'm a tool! I'm a coming! Ootko sä tulla nyt sieltä kusipää? Uh-oh. Vieläkö sä oot hengis? Nope. Mulla on 59 kutia enää. Mä en tajun, tää on tämmönen niinku sarja-ase. Tuntuu, että sarja-aseessa pitäis olla hyvät niinku kudit, tehokkaat kudit. Mut nää on niinku tämmösiä naulapyssy-tyylisiä kuteja, mitkä ei tehoa yhteen, sä et hyppää muille kimppuun, kiitos. Tästä tulee tyyppi vastaan. Ei, mä yritän vaan arvailla. Se on lukossa, me ei voida... Voinko mä räjäyttää to? Nope. Mieti. Miks mä... Alan! I think she's on the other side of this door. But I don't have a key. Try to melt down the lock. Millä me ollaan? You're on the bottom level, right? Niin. Check our luggage. Missä meidän luggage? Onks täällä meidän luggage? Oh-oh. Äänet.
Noni. Mitä nää on? Outoja vesipulloja. Ja chem fluid. Joo. Vois mä nyt tehdä näille jotain. Okei, tällä voi jotain tehdä. Jumalalla liilalla juomalla. Nyt se ovi on auki. Nyt ei tulisi hirveästi tyyppejä, kiitos vasta. Joo, ihan... En oo vihainen, mä oon vaan pettynyt. I'm not mad. Just disappointed. No fine, fine. Jos et sä, mut he, anna mun perään limamonstereita, niin sit se käy. Missä oot? Kukaan ei tuu sieltä ovesta. What the fuck? Ei sano. Oh oh. Alan. Löyf. Jep. Joo joo, ja niinku älä, sun piti mennä kuolla, eikä etkä voinut tulla auttaa. Mä yritän! Joo. Hello my baby, hello my honey. Sano, että tänne tulee nyt ihan perkeleesti niitä tyyppejä. Oh fuck off! Mä muuten ison tyypin eka. Kuole. Säästä kurit, pikku tyyppi ei oo se arvone. Se on hidas, kuollu tyyppi. Nyt jos tää äkkiä sinne hissille. Tai mitäs me vaan sulatetaan tää? Mitä täällä on? Saatiin lisää noita. Okei. Ja pommeja. Okei, toi oli kätevä. Hyvä mä. Mä olen fiksu. Tuliks mä täältä? Oh shit, se on tules. This place is on fire! Sä olet ärsyttävä pelle. Mulla loppuu kurit. Epa! Mutta kun te ootte... Eessä. Minä mä meen? Fuck. Menkää eestä. Me tullaan se mun kaikki kurit. Mä, näettekö te mitkä pro tactics? Noni, exit. Et vie sitä hissiä, voi saatana. Voi... Perhe. Hissi. Voi saa... Nyt lähtee pommit. Mitä mä käytän pommeja? Hissi. Kiitos. Ette tuu hissi. Ja mun kamera lopetti kuvaamisen kamaan. Otetaan pieni hetki, mä laitan kameran takaisin kuvaamaan. No niin, nyt se taas kuvaa ja jatketaan. En mä tiedä mitä mä teen. Älä sano, että tää hissi menee rikki. No niin, sit meidän pitää lähteä. Ja siinä varmaan venää joku monsteri meitä. Mä puukotan sitä nenää, jos se tulee siitä. On maailma muu. Minä mä menen. Onks tää oikea suunta? Eiks yks oo täällä? It's upstairs. Okei. Okay. Hello Alan. Etkä sä nyt mennyt kuolemaan. Alan? Alan, where the hell are you? Se on blokattu ja mulle kutee. Toivottavasti tää puukko on maailman terävin puukko. Mikä tää on? Sulatetaan tää. Mä en tiedä, onks tää hyvä, että mä teen näin, mutta... Remote bomb. Mitä mä teen näillä pommeilla? Näitä ei voi laittaa mihinkään. Paitsi ehkä... Perhe sun kanssa! Voi saa. Mä en sulle kuole, kiitos. Tarvin kuteja. Tuut, mä näen sut siitä. Tule sisään! Tai älä. Blokkaat sä sitä ovea, oot sä tosissas. Näin tässä on ovi. Täältä ei päässy minnekään. Paitsi tästä. Juke!
Että kun... Minä mä menen? Yläkertaan, yes! Upstairs, motherfucker, upstairs! Ja mä taisin mennä tältä vähän aikaa sitten sille Mialla. Vai onks mä Mia nyttenkin, mä en tiedä. Mitä mä teen täällä? Terve! Älä please muutu monsteriksi syömään. Mä sanoin tää heti kun me tultiin tänne. Et muutu monsteriksi. En tiedä missä on. Joo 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 joo. Älä hanki säälipisteitä nyt. Älä nyt sano sitä bitch. No niin, kato, ne ei olisi kannattu sanoa sitä MX. Oo. Ai se räjähtää, eiks niin? Älä sano. Oh. Ei olisi kannattanut sanoa sitä varmaan. Max, oh fuck. Kuoltiinko me? Nope. Okei. Okay. Joo, mutta ei varmaan kannattanut sanoa sitä MX. Olipa kaamea tapa kuolla. Ja vieläkö me pelataan täällä? Oh fuck. Mikä mä oon? Mä oon, nyt se rippas siihen. Minä mä menen? Mitä mä tein? Mitä mä kirjoitan? Mä kirjoitan nopein mun Facebookiin postiin, että rip mä kuolen. Hashtag lol. En mä tiedä mitä. Mä käytän Facebookiin enää. Mikä tää video? Mitä? Hetkinen, lähette keksitään tolle Ethanille. Joo, sitä käsin Ethanille sen video. Mä ollaan Mia. Se... Joo, sitä käsin Ethanille video. Aa, kaikki noiden kehän menee kiinni. Eiku. Stay. Joo, joo, joo. Jesus Christ. Ois ehkä kannattanut Ethan kuunnella, että niinku... No joo. Pian hyvä elämä. Lähetään Ethanille. Tai toivottavasti toi lähetti sen Ethanille. Tai se lähetti sen, koska... Wow! Oh fuck. Mene! Loistavaa, mä en nähnyt mitä sä heitit mua päin. Se taisi olla ruumis. Nyt on pimeitä. What? Onks tää cutscene? Oh fuck. Joo! Oh shit! Nyt kaikki... Joo, tää... Kivat bileet! Oh fuck, mä oon veres. Ja tää on niinku cutscene, niin mä en ohjaa tätä mitenkään. Wow. Eikä... What? Mitä niinku, jos niinku Mia on nyt vedessä tai kuoli jotain, mitä se sitten selvisi? No okei, se sai varmaan toi Evelyn mitistä vastaan, jota en tiedä mitä tässäkin. Mutta joo, se oli aika intense. Nyt kun me mennään tästä pois tästä niinku kasettijutusta. Kyllä kasettijutut on aika jänniä. Pitää vaan muistaa, miten niissä käy, niin voi käyttää niitä sitten sen jälkeen, kun poistuu kasettijutusta. Niin me nyt voidaan muistaa, että jos me löytää niitä liiloja vesipullojuttuja, niin me voidaan niitä ovia syövyttää ja sitten... Miksi me kerättiin niitä pommeja? Koska me kerättiin niitä pommejakin jonnekin. Joo, mä arvasin, hei, muistatteko, että mä sanoin, että Mikke ja Horma tulee sanoa bö. Mikke, olisin tarvinnut sua alussa, mä huusin kuin pikku tyttö siinä yhdessä vaiheessa, mutta mä Ei, mä kuulin, niin mun... se mä vaan loikat tonne Netflixiin. Eteni aika hyvin ja nytten tässä kävi jotain tässä pelissä, mä en tiedä. Mä pelasin jotain niinku tota... Näitä... Okei, nyt vaan... Pelikrässys. Ei.
Joo, nyt mä muistan mitä kävi, koska... Joo, ollaan perhe. Se oli. Ah, ei sitten. Big happy family. Mä en halua sanoa tätä MX, koska tää muuten tappaa mut. Yeah. Jesus Christ! Visit Jason Bourne. No eikö se hyppäs päin näkyä? Ja tässä on tallennuspointti. Tää on hyvä lopettaa. Mä oon nyt tässä niinku aika paljon kokenut. Saa silleen Limamonsterit sai kyytiin ja se oli ihan chilli, että se oli niinku, en mä tiedä, mut joo. Että tallennetaan tohon noin. Ja mä lopetan tän videon, haluatko sä Mikko, sanoa? Kiitos kun katsoitte Resident 7, Evil 7 ja katsokaa ensi kerrallakin sellainen kuin Resident Evil 7 video ja joo, en mä tiedä, muistakaa tilata sekä loppuresultaatio. Loppupräjäys, okei okay, joo. Heippa. Loppupräjäys.